Joo, se olisi jouluaatto. Ei ole vielä jouluhässäkkiä, ainakaan itsellä. Joo, kävin tuossa vähän aerobista tekemään parin tunnin päästä jouluruokailulle tuonne Suomi-baariin. Ja siinäpähän se alkaa sitten olla meikäläisen joulut paketissa. Ei mitään, ihan mukava vähän erilainen joulu tänä vuonna. Joo, ei mitään, hyvin on mennyt niin reenit kulkee. Aina tuo patsa on vielä vähän sekaisin, kävin taas ottaa uusia lääkkeitä tänään hakemassa, niin jospa tuo lähtisi tuosta korjaantumaan. Välillä oli ihan hyvä, mutta nyt vähän oikuttelee. Joo, ei siinä mitään. Parisen kuukautta on tässä samassa hotellissa, niin tuossa on tuommoinen henkilökuntaan kuuluva työntekijä nainen, niin se on aina meikäläisen huoneen siistinyt ja tekee tuossa ruuat, jos tilaa ja niin edespäin. Niin, ajattelin, että pitää sille joululahja antaa, niin annoin aamulla kysyä, että jos se pari pyyhettä antaisi ja annoin 1000 patia sille, niin saapi vähän joulumieltä. Muljahti naisella silmät piässä. Niin en tiedä paljon nämä kuukautta, mutta kyllä tuo varmaan niin useamman päivän palkka on noilla. Ja en tiedä, jos tässäkin tuo nainen niin saapi itselleen tästä ruuat ja majoituksen, niin voi olla, että se ei hirmu montaakaan 1000 patia kuussa eteen sua tästä niin sanottua varsinaista palkkaa, niin oli ihan tyytyväinen. Joo, ei siinä mitään. Vähän kahvihörppiä tässä hotellin terangilla. Tuossa tulee aina keitelty murukahvit itse. Tunnin päästä nokka kohti keskustaa ja sinne jouluruualle. Ei siinä mitään. Yritellään, jos olisi noita reenejä kuvailtuun kanssa tähän vähän reilummin. Näkee vähän niitäkin. Joo, ei mitään. Kut Julia sille. Power years. Joo, joulut lusittu ja en muuta kuin joulupäivän reenille selkää ja hauista. Tää kattoo, saisiko tuossa jonkun pyytty kuvaamaan reenejä. Jos ei sua, niin sit ei sua. Eipä siinä mitään, muuta kuin reenit käyntiin. Power years. Joo, joulupäivän reenit treenattu. Eipähän jaksanut ottaa videota, ei jäänyt ketään kysellä kuvailemaan. Niin, selkää 5 liikettä ja hauistaa 3 liikettä ja pohkeelle 1 liike ja pari sarjaa per liike, paitsi pohkeelle teen 6 sarjaa. Semmosta. Ei kai siinä ihmeempiä. Lähti syömään hommia ja siitäpä se päivä tuossa eteen. Siinä on jonkun linnoitusmuurien takana, miettiä remonttia painanneet monta viikkoa. Nyt on ollut hiljasta, mutta aiemmin piikkasivat ja mitä liet tehneet. Tässä luomme ei voi muuttaa arpeja. Siellä on Big Buddha, kun jaksas kävellä nuo portaat ylös. No niin, ottakehän näitä kuvat ja menkää matkoihin sitten. Niin.
Mitäs nää? Näissä on rahoja niinku. Pitääksä laittaa 20 papia valvostella? No en minä tiedä. No niin, nyt minä saan ikuisen elämän. Missä? Jaassas, uuden vuoden aatto. Vuosi vaihtuu. On kyllä mä nyt tää vähän reenien kannalta persilleen tää alakuressu kuukausi. Tässä on ollut kyllä niin repaalesta homma. Nyt kävin 3 päivää sitten antibiootit hakkeen, niin jospa tuossa maanantaina pääsis viimeisellä niin kunnolla jumppailemaan. Sais muutakin kuin sen 2 reeniä tehtyä ennen kuin tulos sitten tossa kipiiksi. En tiedä, nokka meinaa vuotta koko ajan. Pitääkö käydä vielä joku allergialääke? En tiedä, mihin tää nokka nytten koko ajan reagoipi, mutta eipä siinä, jos se olisikin pelkkä tää räävaluuminen se ongelma, niin eipä siinä mitään pystyisi kyllä reenata, mutta on kyllä ollut välillä niin vetopoisto olisi ollut. 12 tuntia yössä tullut nukuttua ja niin edespäin. Tuossa porukka arvutteli, että olisiko hotellissa, jotta paska sisäilma tai home tätä, mutta tämä alako kyllä tämä silloin jo siellä ensimmäisessä majoituksessa tämä nokan valuminen, niin en tiedä, voipa niissä molemmissa olla paska ilma, mutta en tiedä. Joo, ei siinä mitään, alkaa olla vuosi purkissa ihan. Hyvä vuosi, kisat meni hyvin ja koulu sain pakettiin ja sen semmoista. Nyt odotellaan, että pääs kunnolla reenaamaan ja kehittymään. Vielä tässä on onneksi kuukausi jäljellä, niin kerkee
kerkeempi kunnolla reenatakin edellyttäen, vaan että ei tule enää mitään katkoja. Eipä siinä. Hyvää uutta vuotta. Joo, reenipäivä, vorssan jalat. Tänään joku paikallinen, ei se ole kyllä tieltä kotoisin, joku Rocco vetää meikäläiselle jalkareeni ja katsotaan 3 etureisiliikettä ja 3 takareisiliikettä. Käsittääkseni reisi ojennus, kyykky, prässi, 2 koukkuu ja hakki väärinperiin. Joo, tuossa muutaman kerran törmännyt ja sai ylipuhuttu, että vettää mulle reini. Viimeksi olkapääreenissä vähän auttoi minua, niin kahautaahan minkälainen jalkareeni tulee. Uskoisin ainakin, että paljon toistoja ja maksimaalinen pumppi. Let's see. Walking around at different angles. Okay. Joo, me tehdään jotain pudotussarjoja ja tämän supersets and so on. Ja mitä Kiisa Vollasen makeakaan joskus viime toissa kisaa tietyllä, niin kyllä nää perille menee. This is for maximum pump. You try to get blood pumping in that muscle group with a variation and negative. You get them ready for squat and leg press.
Yeah, first exercise done, next we do squats and then leg press. Yeah. Power yes. Yeah. Kiitos. Now it's recording, yeah. Okay. And smoothly and not very fast moves. Right, okay. Okay. Now it's recording. You need to push anything, just film it. Here, the case? Yeah. Just hold straight. Okay. And you can walk a little bit if you want, and filming it. Okay. Okay. You can go. Then you start.
I can record, they asked me to record. You want me to go record other girls? Okay. Joo, tänään ei oikein nuo kuvaushommat. Kuvaushommat onnistu, ei oikein tällä meikäläisen kameran näköjään, jos kukka kuvaat. Äskeistä sarjaa jonkun likaan pyysin kuvaamaan, niin sanoo vaan tää Rokko, kuka vettää reeni, että tuli joku äijä sanomassa, että pisti se kameran maahan, että oli joku hiukan mustasukkainen poikaystävä vai mikä. No joo, sit takareisiä, katsotaan. Mitä saa aikaa. Järjetön pumppi on kyllä etureississä, että tuota. Katsotaan miten jalat taipuu hamsteringin uimaa. This? Now it's recording, yeah. Recording. This? It's recording now. Already recording. No, no, don't put it. It's okay. Now recording. Just, just watching eyes. Okay, no? But... Now it's recording. Ah, recording. Yeah. Already recording. Ah, yeah, okay. Yeah. Ei tarvitse painaa mitään. Se on semmoinen aika herkkä, että sille rauhallisia liikkeitä, niin se lähtee seuraamaan. Katsotaan, että suunnilleen ukko näkyy siinä ruukussa. Okei. Nyt se on päällä vai? Joo. This is a working set. Hamstring. Quadrups. We cannot see it. But that did nothing happen. Tälleen pakko kalustaa vähän niin kuin eteenpäin päästä, niin se seuraa. Ei vieläkään lähde mihinkään. Tänne pääsee taas liimissä. No, where is the show? Maybe she's here. Jäppäsille. Maybe she's here. Yeah, no. Where is the... Tää pitää niin kuin tälleen kallistaa, niin kuin vähän niin kuin vaakatasson päästä samalla. Here. All right, there he goes. Okay. Okay, hold it right there. Let's go. Näyttää eteen tolleen kyllä, se on ihan ihmeellinen. Joo, kiitos. Ei mitään. Now it's rolling. It's rolling now. And the... Come over here. Yeah. But I don't know how to... Yeah. Do you see us in there? Yeah. Okay. Right. Okay. Good. Fiber up cool. Okay. This is a working set? Yeah. Yeah.
Start. Put it down. Yeah, it's going down. Down. Ah, okay. Yeah, it's a little bit weird, but. yes, okay. Okay. Like like this one. Yeah. Here. Yeah, and now you handle it. Yeah, good. No. how I can record? Now it's record already? Yeah, it's recording, yeah. Okay. Pardon? Yes, yes. Go all the way down and then come up halfway. Come up halfway. One, two, three, four, and five. All the way up. Stretch. Good. Now five. Five all the way. One, two, three. Thank you. You're welcome. Thank you. It's recording now. Okay. Yeah, we're gonna do two sets. Oh, sorry. One last working set. Now if you're going down way. Oh, I see. Yes. Oh, yeah. It's that there. Where's the lens? Oh, I see. Okay. Okay. Yeah. All right, I got you. We're gonna do a little backup. We're gonna do a working set 1 to 10. From 7 to 10, we're gonna do 3 partials. We're gonna do a drop set, another drop the weight, we're gonna do another drop set. We're gonna do 2 drop sets after that. So stay with me. Keep it up. Four. Ah! That's it.
You're not going to be able to walk tomorrow. Thank you very much. A big hour and a half. Huh? What do you think about training? Is it good? Yes, I my first time training with him, and I tried to get to know his body, and we started with the leg extension. It was very good. He got a lot of blood pumping into the first 6 sets of leg extension, and then we started the squatting. We did some negatives, drop set, superset with the squat. Beautiful, no problem. And then the leg press here, we did 6 working sets with a negative and partials along the way. And then we started the laying down hamstring. Again, after the 3rd working set, we did the hold, we did the negative and partial. And add intensity, and intensity leads to muscle growth. And then we're looking for that maximum pump in that muscle group, which was the quads and the hamstring day. And we go to the sitting down, as well, 6 sets, 7 sets, and we finished here. So that concludes the leg day today. Yeah, that was good. Now I go to eat some good steak. Yeah, yeah, thank you. Joo, ja hyvä reeni oli tuota, ja sen takia tuon reenin tuota, niin ostinkin 1200 patia piti maksassa. Hyvin tuota, niin mainosti sitä tuota, niin viimeksi, ja tuli semmoinen fiilistä asioista, jotta tietääkin. Niin hyviä työsarjoja oli. Paljon oli tuota, niin, hitaita negatiivisia puolikkaita toistoja. Tuota niin, mitäs kaikki, se pudotussarjo ja tosi paljon eri ärsykkeitä oli jaloilla. Aika paljon oli yhtäläisyyksiä, mitä Savolaisen Makeen kanssa reenattiin tuota niin Oulussa toissa kisadietillä, niin ei ehkä ihan niin pitkälle vienyt noissa sarjoissa kaikissa, mutta tuota niin, tosi paljon oli kyllä yhtäläisyyksiä ja hyvin meni kyllä reeni perille. Ei siinä mitään tuota niin, suihkuja, ei kun syö. Uimaa. Joo, reenit paketissa tältä erää. Nyt on tullut se joka toinen päivä reenattu ja joka toinen päivä huilattu, niin on ollut ihan hyvä systeemi. Reilu parisen viikkoa enää reissuun jäljellä. En tiedä, tihentäisikö nyt vähän tahtia, että ottais se 5 reeniä viikossa, niin tuu tää kamera ei toimi. Perkele. Ei toimi kamera, ja tuossa äskenkin kuvasi porukka noita työsarjoja, niin miten tuliko niistä yhdestäkään mitään, mutta kahota. Joo, reilu parisen viikkoa reissuun jäljellä. En tiedä, viimeisenä viikonloppuna lähtisikö tuonne Bangkokki, siellä olisi Thai-boksinkin turnaus. Ja Suomessakin ainakin joskus asunut, mikähän pokki se nyt olikin, niin sillä olisi matsi siellä. Ilmeisesti aika arvostettu turnaus vielä siellä Bangkokissa, sinne ihan jokainen hupiukko pääsikään ottelemaan, niin en tiedä lähtisikö 3 viimeiseksi päiväksi sinne Bangkokkiin, mutta katot. Joo, hyvin on kyllä aika mennyt reissussa, tullut tutustuttua aika paljon erilaisia persoonia. Ja paljon on tässä etenkin Muscle Factorilla eri, tuota, niin, eri maista porukkaa, ja nyt tietysti läheskään kaikkien kanssa ole tuota, niin, jutellut, eikä ole tarkoitus jutellakaan. Osasta näkee jo kilometrin päähän, että ei kiinnosta ikinä mennä juttelemaankaan. Joo, aika paljon erilaisia persoonia näkyy. On viimeisen päälle some-influenssereita, kellä on melkein 10 miljoonaa Insta-seuraajaa. Ja sitten on eläkeläisiä, ketkä on tullut tänne tuota, niin viettää eläkepäiviä taikka pitemmälle lomalle ja
erikoisia tarinoita. Yksikin entinen yrittäjä, yritysjohtaja Ruotsissa pyöritti yritystä, oliko 60 melkein alaisia ja olisiko se melkein 10 vuotta sitten jo sen firman myynyt, mutta sanooko 15 vuotta sitten, niin poltti itsensä niin loppuun työnteolla ja oli sitten koittanut itsensä tappaa auton pakokaasut sisälle ja valiumia syönyt vielä siihen kaupan päälle, niin naapuri oli sitten kirveellä mättänyt ikkunat sisään, niin oli saanut pelastettua sieltä, mutta se on jännä homma, että pääsee ihmisillä menemään tilanne tuommoiseen pisteeseen, ja veikkaisin, että suurimmaksi osaksi se johtuu siitä, ettei uskalleta puhua niistä omista ongelmista, kun ajatellaan, että kaikilla muilla menee niin saatana hienosti ja ne on niin helvetin tasapainoisia ja niitä, niin tunnetaan jotenkin sellaista häpeää, jos sanotaankin, että vittu menee ihan päin persettä ja niin edespäin. Niin. Siitä varmasti monen ihmisen ongelmat loppupelissä ja henkisen puolen ongelmat johtuu, kun ei uskalleta puhua ja ei uskalleta hakea apua niihin ongelmiin. Kyllä, ainakin ihan voi ihan suoraan myöntää, että jollain tasolla on päässä vikkaa ja mitä silloin väliä. Jos ei otta toista häiritteä, niin sit se häiritteä. Jos ei tule minunkaan toimeen, niin mitä sitten. Niin. Kaikilla ne omat demonit ja muut siellä päässä jyllää. Se on vaan, että miten niitä kukaankin sitten osaa käsitellä ja uskaltaako niistä ääneen puhua. Mut hyvinkin monesti, kun uskaltaa se suu aukastamisen homma helpottaa kummasti. Itse kävin viime talvena semmoisen, olisiko parikymmentä kertaa psykoterapiassa, niin minä olin kyllä nyt silleen itse ne asiat jo käsitellyt, mutta siellä sain niin kuin ammattilaisen kanssa käydä niitä asioita, niin oli siitä niin kuin jotakin hyötyä ja tuli sitten kaiken näköisiä asioita siellä aukastua, mitä ei välttämättä aikaisemmin muille aukastunut. Niin. Puhuminen kannattaa aina. Niitä on ollut lähipiirissä ja harrastajapiirissä joka paikassakin, niin pahoja esimerkkejä, kun on tehty se viimeinen ratkaisu, niin sieltä ei enää sitten takaisin tullakaan, mutta puhukaa ihmiset, jos on ongelmia. Tai kun on ongelmia, kaikilla niitä jossain vaiheessa jonkunnäköisiä ongelmia on. Joo, ei mitään, tänään oli hyvä jalkareeni. 1200 patiekomia maksoi, mitä se on eurossa, kun 35 euroa tai jotta puolentoista tunnin setti, 3 liikettä etureisille, 3 takareisille ja ei olisi kyllä yhtään sen enempää tarvitse. Olisi on tuo mukava, kun jokaisen reeni olisi joku niin kuin siinä vetämässä, mutta ei ole kyllä persekkeestä maksaa 20 reeniä kuussa siitä, että joku vettää sulle reenejä. Joo, ihan ollut mukava reissu, kaikkea nähtävyyttä sun muuta on tullut kaheltua ja ei ole jaksanut hirveästi YouTubea kuvailla niitä, mutta kyllä nyt jotakin sanoa aikaisemmin. Enemmän tuonne Instan puolelle tullut turaattu. Katsotaan, täällä kyllä viihtyy ihan hyvästi ja ensi reissu varmaankin voisi olla semmonen puolen vuoden mittainen vähän semmoista uumoilus. Silloin ajatuksena ehkä olisi, että kiertäisi Pattajan lisäksi tuolla Samuilla kävisi ja Phuketissa osaan ajasta. Niin katsotaan, minä vähän elättelin semmosia haaveita, että 2024 maaliskuussa niin kilpailisi täällä Taimassa Pro Qualifierissa, mutta sinne on vielä reilu vuosi aikaa, mutta katsotaan miten tässä tämä homma menee. Marraskuussa olisi Suomessa Pro Qualifieri tänä vuonna.
Ja SM:t olisi syyskuussa. Toisaalta jos SM vaan kävisi tänä vuonna ja siinä kerkeisi pitää pari kuukautta huilia ennen kuin rupesi sinne Taimaan Pro Qualifierin valmistautumaan, niin se olisi ehkä parempi. Että marraskuussa jos käy vielä Suomessa Pro Qualifier, niin sinä sitten tulee aika pitkä preppi tuota niin kaikkinensa. Niin saa nähdä. Joo, ei mitään. Mukavaa ollut reissussa ja ihan kohtuurahalla selvinnyt, ei ole tullut ryypiskeltyä sen kummemmin. Muutama alkoholito olut ja that's that. Joo, ei siinä mitään. Jonkun verran suomalaisia tuttuja tässä tammikuun aikaan. Tänne varmaan ainakin 10 tuttua tulossa ja tännekin pari eri tuttua tuli. Ja ensi viikolla tulo Kohonen ja Niskasen Vellu ja ketäs tänne on vielä tulossa. Niin. Ihan mukaan. Joo, eipä siinä mitään. Pitää lyödä videot purkki, niin saadaan tuota, niin siellä on jo YouTubessa tullut kommentti, että missä viipyy video. Niin lyyvänpäs nyt viikonlopulle todennäköisesti sitten video pihaa. Ei siinä mitään muuta kuin voimaa on, power, yes.